No, mitä kaikkea tällä metsäalalla tehdään? No, täällä ajetaan kelekoilla ja mettässä töitä ja täällä on kaikissa reissuissa ja vaikka mitä. Monipuolista. No, on monipuolista. Ei kyllä sitä. Miksi sä oot hakenut just tälle alalle? Mä en mieti, että mä olin mukavasti tässä lähellä ja mä olin tämmönen... No niin, ei tule toista metsuria vastaan ja jännän puolelle. No onko opiskelu ollut semmoista, kun sä odotit, kun sä hait tänne? Ei ole ollut. Tänne ei paljon mukavampaa mitään. Tää on ollut positiivisia yllätyksiä. On paljon. No, sitten kun tuota valmistuu, niin mistä niitä voi bongailla, niitä valmistuneita niin tuolta työelämästä? No, niin kuin metsureita. Niin. No, joku menee kaatelleen pihapuita ja mettästä. No, minkä tyyppiselle ihmiselle sä suosittelisit tätä alaa? No, jotka tykkää niin kuin olla luonnossa ja tehdä siellä luonnossa kaikkea. No, ja sitten ei ole kauhean laiskoja. Ei mitään veteilyys, kun missään tule pärjäämään sitten tässä. No, tarviiko osata jotain, kun tulee tänne alalle? Ei. Tätä lopetetaan sitten kaikki. No, olisiko jotain semmoista asiaa, mistä olisi hyötyä, jos osaa jotakin etuketta? No, tuo sahan niin kuin yleinen käyttö, että olet mökillä joskus saanut ja ne ei semmosia ihan vaan peruselämäasioita mitä oppii kaupallisesti. No, mitä valmiuksia tämä ala antaa niin loppuelämän nähden, että sitten jos ei jääkään tälle alalle, niin mitä hyötyä siitä on, kun on käynyt sitten tämän alan? No, onhan tässä vaikka tästä mitään hyötyä, että mä osaan tehdä puuta ja tiedät miten mettää hoidetaan ja tiedät mettästä ja kaikista näistä.